Niin, että taivaskelpoisin ihan siltä istumilta, niin olisi mukava olla jatkaa siten, että kun tällaiset uskovat ihmiset sitten tulevat kasaan, niin he ovat oikein tuplasti taivaskelpoisia. Eikö? Kyllä se Raamattu antaa ymmärtää sillä tavalla, että sieltä se kuitenkin se pelastus kuitenkin koskee lähinnä niitä, jotka ovat tunnustavia kristittyjä. Aamen. Mutta minä en siihen päässyt oikein juoneen mukaan millään tavalla ja tuli oikeastaan ihan päinvastainen ajatelma ja ajatuksia tuossa tänä aamuna, kun selasin näitä kirjoituksia. Nyt on mennyt pois, niin kyllä pannaan tämä. Niin tuli tämmöiset ajatukset, että meillä uskovillakin on paljon sellaista, joka olisi niin kuin poispantavaa, joka raskauttaa tätä taivasmatkaa. Ja siinä vaan tuli sitten mieleen, että eihän minä tämmöisestä voi oikeastaan ruveta puhumaan mitään, että se menee se niin kuin monta kertaa on, että käynyt, että kun minä vähän tämän tyylisestä olen joskus puhunut, niin tuloksena on sellainen, että sinä menit sen juhlan pilalle, kun mokasit sillä tavalla, että puhuit ihan väärästä asiasta. Mutta nyt olikin niin, että kun minä tätä aprikoisin tänä aamuna, niin tuli semmoinen ajatus hyvin voimakkaasti minun mieleeni, että älä puhu heille, vaan puhu itsellesi. Sillä Raamatun sana tuli esille, sinä olet se mies, josta ei paljon uskoa löydy, mutta kaikkea muuta siltä löytyy. Että saarna itsellesi. Ja nyt minä otan oikeuden sitten puhua itselleni enkä teille. Jos se sopii. Aivan hyvin sopii. Mitä? Vastustaan. Suohan me kuulemme. No ei se mitään, jos yksi vastustaa, jos toiset eivät. Se on vasta yksi yhtä vastaan. Ja mulle tuli tämmöinen Raamatun kohta, joka oikein sytkäytti minua. Minähän olen sen lukenut kymmeniä kertoja, varmasti ainakin kymmeniä kertoja, mutta se ei ole oikeastaan kokonaan puhutellut minua, ennen kuin se nyt vasta puhutteli. Se on täällä Matteuksen evankeliumissa ja se on tuo 25. Ja siinä sanotaan tällä tavalla. Tässä menee plaraatissa, kun mulla on tässä aika monta Raamatun paikkaa, että minä kaikki löydän, mutta meillähän on tätä kesäistä iltaa pitkästi. Niin Matteus 25, sieltä tämmöisiä kohtia. Kun ihmisen poika tulee kirkkaudessa kaikkien enkeleiden kanssa, hän istuutuu kirkkaudensa valtaistuimelle. Hänen eteensä kootaan kaikki kansat ja hän erottaa toiset toisista, kuten paimen erottaa lampaat vuohista. Lampaat hän asettaa oikealle puolelleen ja vuohet vasemmalle. Sitten kuningas sanoo oikealla puolellaan oleville, tulkaa te isäni siunatut ja omistakaa se valtakunta, joka on ollut teille valmistettuna maan perustumisesta asti. Ja sitten hän luettelee, että kun minulla oli nälkä, minulla oli jano, minä olin koditon ryysyissä, sairastin ja vankeudessa, niin siellä oli niitä, jotka ottivat osaa tällaiseen auttamiseen. Ja vanhuskaat eivät tienneet, että milloin se on, mutta Jeesus sanoi, että jonka olette tehneet minulle, ei kun vanhimmista veljistä, niin sen te olette tehneet minulle. Mutta sitten tämä jatkuu. Sitten hän sanoo vasemmalla puolellaan oleville,
menkää pois minun luotani, te kirvotut. Menkää pois minun luotani, te kirvotut. Siihen ikuiseen tuleen, joka on valmistettu perkeleelle ja hänen enkeleilleen. Ja sitten tulee tämä sama asia, että kun minä olin sitä ja olin sitä ja olin sitä, niin te ette tehneet mitään. Raamatussa on edes toinenkin kohta, joka on oikeastaan yhtä noin niin voimakas ajatus siinä. Se on silloin, kun oltiin sillä ehtoollisella. Ja Jeesus oli siinä sanonut näin, että yksi teistä on kavaltava minut. Opetuslapset tulivat kyselemään ja ihmettelivät, että kukahan se meistä on. Ja kysyivätkin sitten Johanneksen suulla, että sano kuka se on. Niin se on, Jeesus sanoi, että se on se, joka minä annan tämän kastetun leivän palaan. Ja hän antoi sen Juudakselle. Ja sitten hän sanoi sille Juudakselle näin, että tämä koski vain pelkästään Juudasta. Minkä teet, tee se pian. Ja nyt kun minä näitä kahta ajatusta tässä vaan ajattelin, niin me voimme itse kukin sanoa näin, että tämä Jeesuksen sana, se koski vain sitä Juudasta, siihen ei sopinut ketään muita. Se koski vain pelkästään sitä Juudasta. Mutta sitten tästä, kun valtias sanoi, Jeesus sanoi niille miljardeille ihmisille, jotka hänen edessä on niille vuohille, että menkää pois te kirotut. Niin kuinka ystävät, mulla on semmoinen hirveän suuri epäilys, että siihen sitä sopii aika paljon ehkä meikäläisiäkin. Ja ajattelen, että tässä ensimmäinen olisi niin kuin tämä, että kun mä ajattelen tätä omaa vaellusta, ja että onko se ollut sen mukaista, kun Jumala olisi halunnut. Ja onko minä tehnyt sitä, mitä Jumala haluaisi tehdä. Ja mitenkä paljon minä olen tehnyt sellaista, jota hän sanoi, että et missään tapauksessa olisi tarvinnut, eikä olisi sinun pitänyt silleen tehdä ja niin elää. Niin poikkeuksetta melkein tulee ajateltua näin, että minä olen juuri tehnyt päinvastoin kuin Jumala on halunnut. Ollut kaukana siitä suunnitelmasta, jonka Jumala on alun pitäen suunnitellut. Hän sanoi siellä Efesolaiskirjeen kohdassa tällä tavalla, että minä olen tehnyt tien, jota sinun tulisi vaeltaa. Ja että sillä tiellä sinä saat kohdata sitten Herran ja nähdä niitä tuloksia myöskin. Että voit kokea sen, että elät niin kuin voittosaatossa. Ja tällä tavalla. Niin täytyy sanoa se, että kyllä tässä todella heikoilla ollaan. Todella heikoilla. Aina kun jos illasella aina hiljentyy miettimään ja ajattelemaan päivän tehtäviä, niin aina tulee mieleen se eräs laulu, virsi, joka sanoo tällä tavalla, että tuon tästä päivästä kiitoksen sulle, hävetän Herra, tunnustan sen, huono on ollut mun palvelukseen. Huono on ollut mun palvelukseen. Ja mitä tuo Jumalan mies Paavali sanoo? Kun hän katselee sitä omaa vaellustaan, ja kuitenkin, jos me katselemme Paavolin vaellusta, niin hän oli kerta kaikkiaan ykkösukko vaeltamaan Jumalan tahdon mukaan, eikä vain. Mutta kun hän katsoo oma itseään, niin mitä hän joutuu sanomaan? Hän sanoo nämä ihmeelliset sanat, että minä viheliäinen ihminen, kuka pelastaa minut tästä kuoleman ruumiista? Minä viheliäinen ihminen. Kuka pelastaa minusta kuoleman ruumista? Mutta Paavali näkee myöskin sitten kyllä semmoisen rohkaisevan valon siihen. Hän tietää, että hänelle on kuitenkin valmistettu elämän seppölö, että hän on kerran kirkkaudessa. Siitä huolimatta, vaikka hän näkeekin tämän oman raadollisuutensa.
Mutta tuota, me voimme ystävät ajatella sitä, että mikä se on oikein se, sitä minäkin olen monta kertaa pähkäillyt. Se, että tuota, me niin helposti sorrumme sellaisiin lillukan varsiin, jonka ei tarvitsisi ollenkaan sotkeutua. Että tuota noin niin, meillä tämä lihallisuus saa valtaa. Ja kyllä minä sanoisin ystävät niin, että se on hyvin pitkälle on tämä meidän mukavuuden halumme ja tämä lihallisuutemme ja tämä, tuota, tämä tämmöinen elämän helppous, mitä meillä periaatteessa jokaisella on. Kun me painamme nappuja, niin me saamme. Me ei tarvitse huutaa Jumalan puoleen oikein sydän lepataan, että Herra auta, että nyt on hätä käsissä. Ei meitä oikeastaan koskaan ole tarvinnut varmaan tämmöistä tehdä. Mutta kuitenkin se on todellisuutta ollut näiden Jumalan ihmisten, jotka on, Jumala on käyttänyt todellisuutta. He ovat todella hädässä olleet. He ovat kokeneet, että nyt on vitsit vähissä. Kerta kaikkiaan on vähissä, että niitä ei ole. Ja että Herra, sinä olet olemassa. Auta minua tässä. Ajatellaan sitä ystävät sitä, näitä kirjeitä, jotka oli kirjoitettu meille 7 seurakunnalle siellä tuota noin niin, ilmestyskirjassa. Niin mulla niin usein tulee tämä Laodikean seurakunta juuri siltä mieleen. Ja tuota, enhän minä voi olla siitä lukematta pätkiä. Kun minä sen varmaan tästä löydän aika herkästi, kun se on ne viimeinen kirje täällä Raamatussa. Sieltä alkupuolelta. Ja siellä sanotaan tällä tavalla. Se on se Laodikean seurakunta. Se on tuossa. Laodikean seurakunnan enkelille kirjoita, näin sanoo aamen, uskollinen ja luotettava todistaja, Jumalan luomakunnan alkaja. Minä tiedän sinun tekosi. Sinä et ole kylmä, etkä palava. Voi jospa olisi kylmä tai palava. Mutta nyt, koska olet penseä, etkä ole palava, etkä kylmä, minä oksennan sinut suhtani ulos. Sinähän sanot, minä olen rikas. Olen rikastunut, enkä mitään tarvitse. Etkä tiedä, että juuri sinä olet viheliäinen, kurja, köyhä, sokea ja ryysyihin puettu. Minä neuvon sinua ostamaan minulta tulessa puhdistettua kultaa, että rikastuisit, valkoiset vaatteet, että niihin pukeutuisit, eikä ryysyytyytesi näkyisi, häpeä näkyisi, ja silmävoidetta voidellaksi silmäsi, että näkisit. Mitä tässä oli tapahtunut tälle seurakunnalle, Laodikean seurakunnalle, joka joskus alussa, en tiedä kuinka pitkiä vuosia se on ollut, elävässä uskossa se on todistanut, se on riemunut siitä, että on päässyt vapaaksi perkeleen vallasta, vapauteen, siihen vapauteen, johon Kristus vapauttaa. He ovat iloineet, he ovat kertoneet, he ovat laulineet ja todistaneet, että kiitos Herralle, että minulla on tapahtunut näin. Mutta sen kaiken ylellisyyden keskellä, mikä heillä oli ollut, se oli kauppakaupunki tämä Laodikea, ja siellä raha virtasi joka suuntaan. Ei ollut puutetta mistään, ne sanoi, että minä olen rikastunut, enkä mitään tarvitse. Että jos tarkkoja olla, niin sinäkin Jumala voit olla ihan sillä omassa olossasi. Minä juttulan juttu hyvin tässä. Tämmöinen tilanne oli nyt tämän Laodikean seurakunnalla. Ja jos minä oikein tarkasti ajattelen, niin eikö se ole tämän päivän vitsi ja vitsaus kanssa. Me olemme rikastunut, emme me ainakin Jumalaa tarvitse. Että hän voi nyt hoitaa niitä tehtäviä niiden ihmisten kanssa, jotka häntä tarvitsevat. Sanonko pahasti?
tämä on todellisuutta, ystävät. Ja tuota, nyt on näin. Jos palataan vielä siihen Matteuksen evankeliumin kohtaan, kun siellä sanottiin niille lampaille oikealla puolella oleville, että te olette tehneet näille vähimmistä veljistä, niin sen te olette tehneet minulle. Niin nyt käy niin, että minä en muista sitä Raamatun kohtaa, missä sanotaan juurisesta tekemisistä, mutta siinä sanotaan myöskin selventävästä, millä tavoin tekemisistä. Siellä sanotaan, että ne pitäisi tehdä niin kuin rakkaudessa. Ei sen takia, että kun minä olen nyt seurakunnan jäsen ja olen kuullut tähän porukkaan, tähän kultapossukerhoon, niin, niin se kuuluu minun vähän tehdä sitä. Että minä hion niin kuin omaa siipeä ja kiilotan sitä, että minusta tulisi vielä parempi ihmisten silmissä. Mutta Jumala näkee pikkuisen syvemmälle, se katsoo sydämeen. Mikä on se aktiviteetti sinulla ollut ja minulla ollut, että minä teen näitä tekoja? Taas menemme siihen, ystävät, siihen. Niin, tässä nyt tässä juuri tässä Matteuksen evankeliumissa ne olivat tehty rakkaudesta. Kiitos Herra, että minä tällä tavoin voin palvella sinua. Tällä tavalla. Että näin vähässäkin sitä huomioon sen. Ja mitä se sanoi, että niin vähän, että jos joku antaa vesilasillisen vettä jollakin, joka sitä tarvitsee. Jos se tapahtuu rakkaudesta, niin se kirjataan ylös. Sitä Jumala kirjoisi. Mutta ellei se tapahdu siitä sitten. Niin sitäpä ei kirjoitakaan. Mitä sanotte tässä, kun te puhutaan, että mennään tänne ilmestyskirjan taas ja siihen Efeson seurakunnan seurakunnalle, kun siinä sanotaan näin. Efeson seurakunta oli hyvä seurakunta. Siinä oli kaikki nämä seurakunnalliset teot niin kirkkaasti esille, että voi pojat. Jos minä täältä löydän sen, tuolla se jossakin on. Ensimmäinen seurakunta siitä 7 sarjasta. Sä 7 luit äsken, niin ensimmäinen. Pakitaan sinne 1. Niin. No nyt se löytyy. Kuunnelkaapas näitä kauniita sanoja. Minä tiedän sinun tekosi, vaivannäköisi ja kärsivällisyytesi. Ja et voi sietää pahoja ihmisiä. Sinä olet koetellut niitä, jotka sanovat itsensä apostoleiksi, vaikka eivät ole. Ja olet havainnut heidät valettelijoiksi. Sinulla on kestävyyttä. Ja paljon olet saanut kärsiä minun nimeni tähden. Etkä ole uupunut. Mutta se minulla on sinua vastaan, että olet hyljännyt ensimmäisen rakkautesi. Muista siis, mistä olet langennut. Huomatkaa, mistä olet langennut. Että mistä olet pois poikinut Jumalan valtakunnan askelista. Niin tee siitä parannus. Ja tee niitä ensimmäisiä tekoja. Palaat siihen ensirakkauden liekkeihin, siihen hehkuun, joka syttyi silloin, kun sitä kiihdattiin Jeesukselle. Voi ystävät, kun minä olen itsellisikin rukkoillut tätä. Monta kertaa. Että missä se on se rakkaus, joka kerran oli niin aitoa ja todellista. Olen minä ystävät kuullut sitä, mutta hyvin vähän olen saanut. Kyllä minä tiedän syynkin se, että se on minun valvomattomuutta hyvin pitkästi, koska se valvomattomuus, se saa aikaan juuri sitä veissä, että meistä tulee sellaisia
jota, josta sanottiin Sodoman synniksi, Sodom ja Gomorran synniksi, että tuota, leivän yltäkylläisyys ja tuota, noin niin, mitkä? Huoleton lepo. Ja jotakin siinä oli vielä kolmattakin, mutta nämä kaksi hyvin tärkeää. Köyhää eivät ottanut kädestä. Niin, niin että tuota, hän ei auttanut sitä, joka olisi tarvinnut apua. Hän sanoi, että pitäkää vaan itse huolta omista, niin minäkin olen tässä tehnyt. Niinhän minäkin olen, että minä pidän itsestäni huolen ja sinäkin pidät itsestäni huolen. Tämä on tämän päivän todellista kristillisyyttä, käytännön kristillisyyttä. Ja se on Jumalan silmissä. Niin minä ymmärrän, se on kaavistus. Ja kun minä ystävät tälleen ajattelen tätä hommaa, niin että jos minä pikkusen nyt keventäisin tätä ajatuksia, mitä tässä on, niin minä olen tullut jo tämmöisiä ajatuksia tässä, että minulla on näitä toisilla systeemillä, minä taisin siis varmistaa tämän taivaspaikan. Kuopiossa on sellainen, niin kuin joka puolella muuallakin Suomessa, arkkipiispaa myöten tämmöinen buumi menossa, että islamilaisilla on ihan sama Jumala kuin tämä Raamatun Jumala. He väittävät oikein silmäkirkkaalle, että näin se on, eikä mitenkään muuten. Minä ajattelin, että jos se nyt sitten näin on, niin on heillä ainakin hyvin paljon eroa siinä opetuksessa, mitä islamilaisia opetetaan ja mitä meitä opetetaan. Mutta tämä jollakin lailla tuntuu aika hermosta tämä islamilaisten Jumalan tie. Minähän ei tarvittaisi oikeastaan muuta, kun minä käytäisin islamisaattelua. Otaisin 10 kiloa tynnyä tuohon, vyöttäisin sen tuohon ja kävisin pamauttamassa itse ja 100 ihmistä kankaalla. Ja minä pääsisin heti paratiisiin ja olisi minulla apulaisia siellä. Tuntuu herkulliselta suunnittelua. Herkulliselta. No tämä ei nyt ole vielä ainakaan mennyt ihan perille asti silloin, että minä tämmöistä lähtisin toteuttamaan, kun mulla on aina on sellainen kova epäilys, että ei se, jos se ei kuitenkaan ole näin, että minä huomaan siinä sitä epäilystä. Mutta sitten toinen, joka on raamatullisempi juttu. Muistatteko ne autuvaksi julistamiset? Siellä sanotaan näin, että niin kuin minulla vielä täytyy sanoa se, että mulla rupeaa, kun 76 ajastaikaa on takanapäin mittarissa, niin mulla muisti pettää ja mulla oikeastaan pettää kaikki. Pettää fysiikka ja kaikki muut, että, ja väsyttää vähän joka aika. Että minä olen kohta, niin voi sanoa, että minä en liiku muuta kuin pärekorissa, jos joku kantaa. Että niin pehmeäksi ukko menee pikkuhiljaa. Mutta tuo toinen ajatus, joka on raamatullisempi, on semmoinen, että koska siellä sanotaan näin, jos olette huomannut, että autuaita ovat hiljaiset. Ajatelkaa autuaita. Että jos minä pistäisin tämän suun suppuun, niin kuin tuo mamma on monta kertaa minua kehottanut. Ei vielä hyvällä menetyksellä, mutta jospa se nyt vielä toteutuisi. Jossain niin, vaiheessa perille menisi. niin, minä olisin autuas. Ja minun ymmärtääkseni se autuvas peli ihan kaikissa elämässä. Mitä sanot? Mutta siinäkin on se ristiriita justissa tämä, että jos nyt Jumala antaa mulle pikkusen rakkautta enemmän, mitä sitä nyt on ollut, jos antaa. Niin rakkaus ei ole semmoinen latettitila, että se on hiljaa ja hysyttelee, eikä puhu mitään, eikä tee mitään. Vaan se on erittäin toimiva olotila. Että kun minä teen kaiken sen voitavani, mitä on pystynyt tekemään, Raamattu sanoi, että silloin sinä olet tehnyt vain kaikkein vähäisimmän, mikä olisi pitänyt tehdä. Niin kuin minä näitä ajattelen, niin tässäkin tänä aamuna, niin ystävät, lopputurnaukseen pitää sanoa tämä, että mulle tuli tämä ajatus, että kyllä minun taitoa kuitenkin tätä pitää luottaa tähän Raamatun sanaan. Koska se Paavoli, sama Paavoli, se todistaa siellä, että varma on se sana. Ja kaikin puolin vastaanottamisen arvoinen, että Jeesus Kristus
on tullut synti siihen pelastamaan. Ja kun minä nyt itse koen sen, että minä olen tämmöinen lurjus, syntinen, alusta loppuun saakka. Ja jospa siellä Jeesukseltakin sitä aikaa riittäisi minulle. Minä tiedän, että sitä riittää. Ja vielä sanoisin näin ystävä, että hänelle riittää myöskin aikaa sinulle, myöden jokaiselle. Että tällaisin ajatuksin potkaisen itseäni ja sinua tällä taivastiellä eteenpäin. Ja kerran, jos perillä tavataan, niin iloitaan yhdessä.